78, eli 20 vuotta sitten, niin olin Ruotsissa töissä vielä alkukevään ja kesään asti. Silloin keväällä piti päättää, että muutanko pysyvästi Ruotsiin ja vien perheeni sinne. Lähden kokonaan Suomesta pois. Vaihtoehto oli se, tai sitten perustaa oma bändi. Sitä vihaan ja myös kunnioitan ja sen sielulle. Sitten alettiin miettiä nimeä, että mikä bändin nimeksi semmoinen, mikä kertoisi tästä muusikon kiertävästä ammatista. Ja sitten katsottiin Korhosen Jorman kanssa parhaaksi, että Souvarit olisi semmoinen, mikä voisi pitkään jatkoa myöhemminkin. Ja niin tuli Souvarit, musiikin Souvarit, eli uittomies, niin kuin ennen vanha uitossa oli, joka kulki uitosta uittoa, silloin kun tukkia uitettiin vielä Kemijoella ja ympäri Lappia ja ympäri Suomea, niin Souvari oli semmoinen tukkilainen, joka ei viihtynyt pitkään yhdessä uitossa, vaan seuraavaan paikkaan aina. Ja että näissä on sitten sama ollut meillä, musiikin Souvari. Yksi ilta paikassa tehdään työt, kasataan kamppeet reppuselle ja lähdetään. Joki virtaa, kosket kohisee, päivä paistaa, purot solisee. Niin laulu kuuluu virralta ja airoin loiske soi. Ei souvareita huomaamatta kukaan olla voi. Kai tiedät, souvarit sen tekee, kun kevät tulee eteen ja uitot nää alkaa taas. Kai tiedät, souvarit kun vetää, niin rannalle jää ketään, ei keksikään kuivumaan. Keväinen. Souvarit ne saapuu laulellen. Vain virta heitä kuljettaa ja pöllit kolisee. Niin tukin päällä pojat nämä kosket huilaile. Kai tiedät, souvarit sen tekee, kun kevät tulee eteen ja uitot nää alkaa taas. Kai tiedät, souvarit kun vetää, niin rannalle jää ketään, ei keksikään kuivumaan. Syksyn tullen ilta tummenee, uitot loppuu, miehet vähenee. Vaan laulu kuuluu kämpästä ja haitari se soi. Kai tiedät, souvarit sen tekee, kun kevät tulee eteen ja uitot nää alkaa taas. Kai tiedät, souvarit kun vetää, niin rannalle jää ketään, ei keksikään kuivumaan. Kai tiedät, souvarit sen tekee, kun kevät tulee eteen ja uitot nää alkaa taas. Kai tiedät, souvarit kun vetää, niin rannalle jää ketään, ei keksikään kuivumaan. Kiitoksia, olkaa hyvä. Hyvä, hienoa! Sieltä 9, sitten me ollaan rakentaa omakotitalo, kun sain, muutin Suomeen Ruotsista ja ollaan rakentanut taloa. Ja samaan aika oli Lappeenrannassa tuommoinen humppafestivaali kilpailu ja me mentiin Lapin bändit, nuori Souvarit oli nuori bändi silloin ja nuoria poikia vielä vuotta oltu soitettu yhdessä ja just tämmöinen räväkkä hanuri bassu rummut tyyli reipas esiintyminen ja muut oli isoja bändejä, niin
Me niin sinne valittiin toiseksi, me tultiin sinne ja hävettiin vähän ihan muutama piste voittajabändille ja tuli soitto etelästä jostain Rönnin lavalta muistaakseni, se oli sieltä, että pitäisi saada semmoinen bändi, joka on sijoittunut toiseksi tai kolman parhaan joukossa ollut Lappeenrannan humpofestivaaleilla. Ja jos vesisatte tulee ja mulla on katto tuota auki, niin emme joudu, että jos me lähdetään, se maksaa 10 000. Sanoin näin vain heti jutun. Ja kaveri sanoi, että joo, no he maksaa sen 10 000, kovaa hintahan on, mutta että he maksaa sen. Niin leikillä heitin sen, niin me oli pakko lähteä katolta alas ja kasaamaan kamppeet täkkiä ja mersuja, peräkärryjä kavoheilla vauhilla kohti Tampereita Rönnillä vaan. Keikka heitettiin pois ja saman tien jättiin Rovaniemelle taas töihin. Juutalet tanssivat aurinko sammuu, varjoja tielläni kulkee. Pelko on peittänyt silmihes naurun, kuuntelet kutsua kaukomaan. Pohjoisen tuulia lapseni kartoit, toivoit tyyntä ja poutaa. Kättäsi kurkotit aurinko silmin, onneen käskit mun johdattaa. Helmaas lapseni kyynel silmin, kylmän kukkia kannan. Näin hän taaskin sen, siivet perhojen, yöllä jäätyivät pintaan veen. Rannan koivukaan ei näe varjoaan, jälle on tuiskunut lunta. Katsohan lapseni tunturi koivu, selkänsä viimalle kääntää. Auringon puolelta silmuja täynnä, kuolosta kevättä kasvattaa. Vaikka on painona juurien yllä, rakkaa jäätä ja lunta. Louhikon kätköistä elämän virrat, aina ruokkivat lapsiaan. Sieltä voi löytyä laulun kultaa, kauas tuulien viedä. Kummut ruusujen surmaa pakkanen, vuokot kuihtuvat kuivuuteen. Voithan painaa pään rinteen jäkälän, suo pursun tuoksu tuo kuntaa. Pohjoisen tuulissa lapseni anna, juuri aspaa siihen painaa. Sielusi pohjalta seulova virta, voi kultahippuja kuljettaa. Pohjoisen lauluja lapseni laula, kylmän kukkia vaali. Uurretta tuikkivan tunturi tuulen, sulle lauhaksi suostutan. Pohjan loimujen tuolta puolen, vielä lapseni laulan. Tänne saapuisin, pullerot laulaisin, tulvani tylle kukkimaan. Lappiin saapuisin, sille laulaisin, sormin kantaisin kultaa. Joo, tässä mulla on jotain vanhoja valokuvia, on niitä souvareiden alkuajolta. Tuossa Usko Kemppi oli silloin Studio Bruusanella, tehtiin Helsingissä
levyjä, niitähän ei näissä Kairossa vielä studioita ollut. Ja Kempi Usko oli käymässä sitten meitä moikkaamassa. Tulee yksi juttu mieleen, kun me tehtiin jotain Foxrottia, me tehtiin. Se oli Uskon sävellys ja Usko kuunteli sitä vähän aikaa siinä ja sanoi, että joo, hän muistaa, että hän joskus 40-luvun loppupuolella sävelsi tämän Metrotytölle, mutta silloin se oli tango. Ja valahdin ihan punaiseksi. Meillä oli vain pelkkä melodia, nuotti ja sanat. Siinä eihän mä ollenkaan ajatellut sitä, että se on tango. Tulee tässä mieleen tuo ensimmäinen keikka, kun lähdettiin, se oli Peräposiolla. Oli 45 astetta, oli pakkasta ja Hoikanlassen semmoisella pakettiautolla, Fiat-merkkinen, vanha ambulanssi Mersu. Sillä lähdettiin keikalle ja puolessa välissä matkaa sitten, niin kun muutenkin kaikki asiat jännitti tietysti, kun tuo ensimmäinen keikka ja niin päin pois, niin se rupesi hyytyä se auto. Se vaan hiipui. Kohta mentiin 5 km/h sitten ja ei mennyt yhtä mäkeä päässä sitten ylös, niin siinä oli semmoinen maatalo oli sitten siinä ja isäntä sitten, sen talon isäntä lähti sitten pienellä peräkärryllä viemään meitä sitten sinne keikkapaikalle. Otettiin ihan muutama pönttö ja yksi laulukaappi, että semmoinen välttävä kalusto sitten ja mentiin sinne keikkapaikalle. Tunnin verran myöhästyttiin, mutta hoidettiin sitten se keikka ja pakkasta oli todella paljon. Saavuin jälleen tänne tuntureiden taa, Lemmen jokea ylös, kultasatamaan, illaksi kämppään tulet kaminaan. Huomenna jälleen taivuut aloitan. Aurinko laskee viipusten taa. Pellisellä kahvin minä kiehautan. Vain yksi haave ajatuksissaan. Sulle Lapin kultaa huon kulle sai. Kaikki etsii kultaa, harva löytää saa. Tankavaaran multaa huo tulle saa. Tuntureiden varjoon puron varten jää. Siellä Lapin kultaa vielä voi löytää. Ivalolta miessi kulkenut on, vähän kultahiekkaa jäänyt kainaloon. Vaikka iso musta koskaan löytäis en, silti kultamaille jää sydämeen. Kaikki etsii kultaa, harva löytää saa. Tankavaaran multaa tuo tullessaan. Tuntureiden varjo puron varten jää, siellä Lapin kultaa vielä voi löytää. Kyllä sieltä kaksi pientä kimaltavaa löytyy. Loput on kadonnut taivaan tuuli. Hotellielämään täytyy mun mielestä, ja tähän keikkaelämään, niin siihen täytyy oikeastaan syntyä. Musta tuntuu, että jos otetaan joku tommonen ihminen, joka tekee 804 niin tuommoista päivää koko ajan elämässä, niin ei sitä voisi tähän hommaan edes laittaa. Tämä on semmoinen, että tähän pitää
niin kuin kasvaa. Mä oon lähtenyt tähän hommaan 13-vuotiaana, 14-vuotiaana. Ja sitten koko ajan on eletty sitä elämää tähän päivään asti. Se ei ole oikeastaan kasvanut. Se on niin kuin normaalia elämää. Ei voi kuvitellakaan, että minkälaista olisi mennä 7-8 töihin ja mennä tulla 3-4 pois. Se olisi niin kuin täysin vääristynyttä elämää. No kyllä se tämän homman raskainta puolta on kyllä tuo matkustaminen, että kun sitä pahimpia vuosia, että 100 000 kilometriä, niin se kyllä tämä soitto niinkin menisi, mutta tuo matkustaminen on kyllä aika ankara juttu. Se kuuluu tähän työhön, että välttämättömänä pahaan. Mutta kyllä sitä jaksaa, että tietenkin vaatii vähän treenausta, vähän lenkkeilyä ja tämmöistä. Sanotaan, että pitää harrastaa jotakin vastapainoksi tälle työlle ja aikansa kutakin. Kyllähän siihen niin kuin on tottunut tässä vuosien myötä, tietenkin minäkin 12 vuotta olen tässä ollut, niin kyllä siitä on tottunut siihen, mutta nythän meillä oikeastaan tässä viiden vuoden aikana on tämä buumi ollut niin kuin kuumimmillaan, että nyt se on niin kuin ollut menoa tosi menemistä kyllä joka paikka, että nyt sitten kyllä sitä niin kuin nyt osaa niin kuin arvostaa sitä vapaa-aikaa, mitä nyt sitten joskus sattuu olemaan sitä vapaa-aikaa, niin kyllä sitä niin kuin pitää arvossaan, että se on niin kuin se on todella, todella tärkeää, että niitäkin on sitten siellä semmoisia lomanpätkiä on aina silloin tällä. Mutta sen taas aina unohtaa lauteilla ollessa, että ei se niin raskasta olekaan esiinnytään yleisölle ja yritämme pitää sillä hauskaa ja ei sunkaan yleisen kustannuksella, vaan pyrimme, että kaikki lähtevät tanssista hymyssä suun ja tulevat sinne hymyssä suun ja tietävät, mitä he tulevat siltä hakemaan. No niin, lähdetäänpä hei. Aina on kohtalon suunta tuntematon. Tiedän sen, mutta kuljen luottaen mä eteenpäin. Kun vain laulaa mä saan, mulle tärkein se on. Avoin maailma on mun edessäin. Onni toisille saa aina antaa lahjojaan. Usein kohdalla mun käy ohi vaan. Mieti tuota mä en, vaan olen onnellinen. Paras päivä voi olla huominen. Tämä tielaulajan osa on kulkijan. Kenties koskaan ei helppo lie ja perille ei vie. Laulun jonka sillaksi teen, sydämestä se kulkee sydämeen. Suruinen ole en syytä kohtaloain, saanut on mitä elämältä aina toivoinkin. Siksi kuljen mä vain, laulaen laulujain. Paljon antaa ne mulle kuitenkin. Tämän lauluni taas teille laulaa, kun mä saan. Mahtuuhan näitä vielä maailmaan. Osan laulajan tulki olla on tunteiden, jotka kätköistä löytyy sydämen. Tämä tielaulajan osa on kulkijan, kenties koskaan ei helppo lie ja perille ei vie. Laulun voima on tie, jonka sillaksi teen, sydämestä se kulkee sydämeen. Tämä tielaulajan osa on kulkijan, kenties koskaan ei helppo lie ja perille ei vie. Laulun voima on tie, jonka sillaksi teen, sydämestä.
Hello, perillä ollaan. Terve! Täällä ollaan. Oli. Ei vaan. Perillä ollaan. Musta tuntuu, että se on lähtenyt kehittyä varmaan tuosta meidän näistä tunturirokkiksista, kun ollaan tuolla Saariselällä oltu nimenomaan tuolla Laanihovissa hyvin paljon. Ja siellä on hyvin tiivis se tunnelma ja siellä tulee hirveän paljon tuttuja. Että kaikki, jotka siellä menekin on ravintolassa, niin kaikki niin aina tunnetaan tai oppii tunteen sen viikon aikana, kun siinä porukat käy ja tulee ja menee. Ehkä siellä on tullut niin tiiviitä tämmöisiä ystävyyssuhteita ja sitten kun he ovat suurin piirtein kaikki tuolta etelämmästä Suomeen, niin sitten taas kun me mennään sinne keikalle, he tulevat sinne katsomaan. Sitten he tuovat tuttunsa mukana ja kaverinsa ja taas sitten seuraavalla kerralla käy niin, että ne kaverit tuo kaverin. Ja sitten jotkut niistä innostuu sitten tähän hommaan hirveästi ja alkavat tykkäämään. Ja sillä tavalla se porukka niin kuin lisääntyy koko ajan. Ja se on tosi mahtavaa se, että kun menee johonkin vieralle paikkakunnalle ihan täältä, lähdetään jonnekin mennä, niin yhtäkkiä huomataan, että no, sitten sinäkin olet täällä ja sinä ja sinä ja sinäkin olet täällä. Että siis todella upea, sinne näkee aivan hirveästi tuttuja sitten. Hurrataan hiukan souvareille. Suomen paras bändi. Joo, ollut tapana sillä lailla kunnioittaa ja antaa kiitos siitä, että ihan niin kuin useampia vuosia olleet meidän ystäviä ja kannustaneet keikoille. Ja eikä kuitenkaan semmoista periaatetta, että olisi niin kuin, tavallaan, että aina lipun ostaneet tansseihin ja tulleet ja kannattaneet meidän tämä tanssihomma ja meininki. Että sen takia tämä on ollut kiva sitten, kun on pystynyt järjestämään jonkun tilaisuuden, kultalevytilaisuuden tai tällaisen, niin on ollut kiva kutsua heidät sitten, että nyt sitten voitte tulla kultakahville ja ehkä vähän porolihakeittoja tai pientä murkinaa ja musiikkia. Se tuntuu hyvältä sitten, kun ne niin kuin, ainakin jotenkin tuntuu siltä, että ne niin kuin oikein vilpittömästi jakaa se ilon niin kuin meidän kanssa. Kun meillekin ne on semmoisia juhlahetkiä, että ollaan tehty mielettömästi keikkaa, siis aivan hirveitä määriä. Ja sitten, että kun jotakin taas saa tämmöisiä jotakin kultalevyä tai tämmöisiä, niin kuinka mahtavaa se on niin jakaa se ilo joidenkin muidenkin ihmisten kanssa. Että se tuntuu tosi hyvältä ja sitten, jos ne on täysin rinnoisina mukana, niin kuin on huomannut, niin kyllä sitä niin kuin monin kerran niin kuin vielä tuntuu mukavemmalta se asia, kun että yksinään sitä pureskelisi omassa huoneessa. Ensi lumen myötä metsään latu aukeaa. Kummajaisten työtä kairaa kylä kammoaa. Oven säppiin laittoi hänken pelkää pimeää. Tavata ken tahtoi tuota tuonen hiihtäjää. Vanha taru väittää, mies tuo etsii savottaa, jonka kortti pöytään puukko veren vuodattaa. Koston varjon heitti, hiihtäjä tuo rauhaton. Korven kylmä liekki, siitä merkkinä kai on. Siellä jätkän kynttilää, palaa öinä kylminä. Kun kaamos synkkenee ja ilta pakastuu, palaa jätkän kynttilää. Kulkee outo hiihtäjä, on pomokairan yö ja kylmä tammikuu. Matka yksinänsä, kaamos kairan kulkumies, kylmän kynttilänsä, liekki sieluton se tie. Virva tulen lailla, ihmissilmää pakenee.
lämmön kehää vailla. Tuli kairaavalaiseen, siellä jätkän kynttilään, palaa öinä kylminä, kun kaamos synkkenee ja ilta pakastuu. Palaa jätkän kynttilään, kulkee outo hiihtäjä. On pomokairan yö ja kylmä tammikuu. Siellä jätkän kynttilää, palaa öinä kylminä, kun kaamos synkkenee ja ilta pakastuu. Palaa jätkän kynttilää, kulkee outo hiihtäjä, on pomokairan yö. Kylmä tammikuu. Koko poliisikunta siitä, mikä on paikalla, niin tervetuloa tänne. On erinäköistä hyväntekeväisyystempausta ollut, joista erityisesti paikallinen lastensairaala on varsin kiitollinen souvareille, ja poliisikunta on ollut siellä mukana avustamassa näissä tempauksissa. Tämä yhteistyömuoto, joka nyt tässä on kädessäni, niin on ainutlaatuinen Suomessa, sen uskallan sanoa. Suomen ehdoton ykköshuipputanssiorkesteri näkee vaivaa ja tuntee mielenkiintoa toteuttaa tämmöisen projektin poliisin kanssa. Muistaakseni silloin ihan alkuaikoina jo, kun Souvarit oli parikymmentä vuotta sitten, niin tehtiin semmoisia tempauksia, saunailtoja yhteisiä muusikoiden eri bändien kanssa. Jotakin saatiin rahaa, niin ne lahjoitettiin hyvän tekeväisyyteen. Sitten kun erilaisia ideoita bändin sisällä on niin kehkeytynyt, että on tehty syöpäyhdistykselle ja tietenkin sotaveteraaneille ja sotainvalideille ja myös rintamamiesveteraaneille ja naisille. Nämä sotaveteraanien ja invalidien jutut, me ollaan niitä vissiin viiden vuoden aikana tehty Rovaniemellä joka vuosi, että ne on meillä semmoinen perinnessä, että me tehdään. Että ne on vain niin tullut sitten. Ei niitä sen kummemmin ole valikoitu, että mikä järjestä, että mille tehdään ja mille ei. Me ollaan aidosti koettu se, kuinka me tykätään sitä Lapista, ja me halutaan, että muutkin oppis tykkää. Ja sen takia me niin kuin halutaan olla mukana kaikissa semmoisissa kuvioissa, mitkä niin kuin tuo enemmän sitä esille ja missä voidaan antaa ihmisille positiivisia elämyksiä. Ehkä sitä kautta justiin nämä niinku kukkeli lampia tämmöisiä, joilla on tehty ihan omaa laulua ja kaikki, että ne on niin ollut semmoisia positiivisia, kun on mennyt sinne ensimmäisen kerran, niin on tullut semmoinen tunne, että tämä on sitä jotain, niin kuin se on vielä tänä päivänäkin. Terve! Terve! Päivää! Terve! Uudet päivit! Souvarit on siellä. Niin. 891 tulee tämän numero. No totta kai Lapilippua kannetaan kaikista korkeammalla ja ylpeydellä, koska se on meidän kuitenkin, Lappi on meidän. Minä synnyin seutua ja rakas alue sillä, että täällä on kaikki, niin kuin, kaikki tuota lähtenyt käyntiin ja tätä on vanhemmat puolustaneet, isät taistelleet Lapin puolesta ja sodassa olleet, niin kyllä tuota, se on semmoinen asia, että se on tärkein. Meillä on kyllä semmoinen aikamoinen sakihenki, että elämä on Kehä Kolmosen pohjoispuolellakin, että se on oikein semmoinen positiivinen juttu, että miehiä autetaan mäessä.
vanhempi erämaassa Lapin suuren välkkyyn. Kulkija se luokseen siellä houkuttaa. Joku tenho siihen väkevästi liittyy, siksi oudosti se aina lumoaa. Siellä mietteitä Lapin miehen kuulee, lintu Antilla on monta tarinaa. Ja kun tunturissa syksy illoin tuulee, moni kulkija ne mieleen tallentaa. Kukkeli lampi unohtumaton on siellä jossakin, missä pilvet tuntureille laskeutuu. Siellä käynyt sinne vielä joskus palaa takaisin, missä kiireisenkin aika unohtuu. Istuu yksin nuotiolla lintu Antti, hiljainen on ympärillä erämaa. Ajatukset ovat luona rakkaimpansa, jota koskaan ei hän saata unohtaa. Usvan lailla saapuu luokseen noita nainen, lintu Antin sisintä hän koskettaa. Miettii mies tuo, onko harha kuvavainen, joka jonnekin taas pian katoaa. Kukkeli lampi unohtumaton on siellä jossakin, missä pilvet tuntureille laskeutuu. Siellä käynyt sinne vielä joskus palaa takaisin, missä kiireisenkin aika unohtuu. Lampi peilityyni aina mieltä kiehtoo, kun se sinitaivaan värin heijastaa. Kuva noita naisen miehen mieleen muistuu, Lapin yksinäinen siitä voimaa saa. Joskus iltasella nuotio kun hiipuu, susi lauman ulvovan hän kuulla voi. Siinä hetkisen hän pienen vielä viipyy, miettii ikävää myös suden laulu soi. Kukkeli lampi unohtumaton on siellä jossakin, missä pilvet tuntureille laskeutuu. Siellä käynyt sinne vielä joskus palaa takaisin, missä kiireisenkin aika unohtuu. Kukkeli lampi unohtumaton on siellä jossakin, missä pilvet tuntureille laskeutuu. Siellä käynyt sinne vielä joskus palaa takaisin, missä kiireisenkin aika unohtuu. Perhe on tietenkin kaikista, perhe on tärkein tässä hommassa sinänsä, on aina hyvä tukikohta, mistä lähteä, minne palata. Ja, et se on totta kai tärkein semmoinen voimavara. Varmaan meillä jokaisella on niin lapset ihan pienestä asti siihen tottunut, että isä on paljon poissa. Vaimon on tavannut 16-vuotiaana ja sitten on siitä seurusteltu ja harjoiteltu koko ajan soiton merkeissä siinä ja menty sitä naimisiin. Ja hän on varmaan siinä niin kuin oppinut siihen, että mä oon aina pois. Ja hän on huomannut, että se on erittäin hyvä tapa elää, kun saa päättää itse kaikista asioista. Mari, tule nyt tänne! Siteerakseni vanhoja suomalaisia sanalaskuja, ei se määrä, vaan se laatu. Että tietenkin tämä kaiken ydin on tietenkin tasapainon perhe-elämä. Se on aivan kuin Riijulla kävi sitten, kun niin harvakseltaan käy kotona ja lasten kanssa. Yritämme viettää mahdollisimman paljon aikaa. Hyvin monesti on
itsesyytöksiä ja paha mieli siitä, että kun ei taaskaan voi olla, kun soittaa kotia ja niillä on joku juhla siellä tai tämmöistä ja itse on töissä ja että voi, että miksi näin on. Sitten kuitenkin tulee mieleen se, että jos mä olisin siellä vaan sitten, niin ehkä mä olisin, en nauttisi elämästä niin paljon kuin nyt nautin, koska työn tekeminen ja varsinkin soittaminen on se mulle ainakin henki ja elämä. Mä elän sitä kautta. Olin yksin, harhaan tieni kuljin, ja sydän hiljaa tottui kylmyyteen. Vaan sinut rakkain, syliini kun suljin, tunsin lämmön, jonka luulin kadonneen. Kun sinun katson, rakkaus minut täyttää, ja sinun tiedän samoin tuntevan. Nyt mietin, kuinka tunteeni voin näyttää. Ruusut kertovassa, kuinka rakastan. Kauneimmat ruusut sulle annan. Kauneimman laulun sydämen. Kauneimmat ruusut sylis kannan. Kauneimman tunteen rakkauden. Ole tapaa, miten voisin kiittää, ei tapaa, miten tunteet osoittaa, ei sanat kukat kiittämään voi riittää, saanko silti sulle ruusut lahjoittaa, kun sinun katson, rakkaus minut täyttää, ja sinun tiedän samoin tuntevan. Nyt mietin, kuinka tunteeni voin näyttää. Ruusut kertoassaan, kuinka rakastan. Kauneimmat ruusut sulle annan. Kauneimman laulun sydämen. Kauneimmat ruusut sylis kannan. Kauneimman tunteen rakkauden. Kauneimmat ruusut sulle annan, kauneimman laulun sydämen. Kauneimmat ruusut sylis kannan, kauneimman tunteen rakkauden. Oikeastaan lähti liikkeelle siitä, kun loppui nämä bändihommat tavallaan, tai oli bändi, joka lopetti, tai mä lähdin siitä pois. Ja sitten yhtäkkiä ahaa elämys, että vautsi, että minähän pyrin konservatorioon, joka oli ihan täysin utopistinen ajatus, että eihän sinne ei voi päästä, kun ei ollut koskaan niin kuin sillä lailla täysillä niin kuin treenannut jotain, koska klassistahan sillä pitää soittaa ja muuta. Ei muuta kuin armoton puolen vuoden harjoituskuuri päälle vaan ja pyrkimään sitten sinne vaan. Ja kun ihmeen kautta niin pääsin sinne sisään sitten. Ensimmäiset kokemukset oli siellä, kun menin ensimmäistä kertaa urkutunneille ja sitten kun joutui näiden isojen urkujen kanssa pelaamaan, eikä ollut koskaan niin kuin jalkoja käyttänyt muuhun kuin kävelemiseen. Alkoi semmoinen epäusko hiipi, että ei ikinä, ei ikinä. Silloin kun tehdään, jaloilla tehdään tiettyä teemaa, tällä tiettyä teemaa ja tällä tiettyä teemaa ja kaikki menee väliin ja sitten on vielä jotkut väliäänet, niin se alkaa olla niin
Se oli, pitää olla melkein jakomielitauti, että pystyy niinku suoriutumaan niistä tehtävistä. Kun mä opiskelin jo viimeisiä vuosia, sitten kahta viimeistä vuotta tuolla Oulussa, niin pojalta alkoi silloin jo kyselemään, että voisiko silloin tällä lähteä aina mukaan. Ja ihan mukavalta se tuntui käydä aina jossakin esiintymässä, kun oli kuitenkin semmoinen tausta, että mäkin olin jo yli 20 vuotta ollut esiintymässä niin lavoilla ja ravintolassa. Se alkoi tuntua hyvältä. Siitä sitten pikkuhiljaa kävi niin, että sitä luiskahti takaisin sinne sitten. Sitten kun mä valmistuin, niin mä olin ihan täyspäiväisesti sitten mukaan jo tuossa hommassa. Se oikeastaan loppui sitten siihen se kanttorihomma sitten. Tuntui siltä semmoiselta mahtavalta haaveilta se, että olisi semmoinen 12-14 keikkaa kuukaudessa ja olisi silloin olisi niinku semmoinen omasta mielestä semmoinen oikein ihanteellinen määrä niinku tehdä työtä ja liikkua tuolla maailmalla. Se tuntuu että sitä niinku purskeista energiasta olisi niinku sitä olisi aivan kiinni pitämätön tyyppi siinä vaiheessa. Yleisölle pitäisi aina pystyä antamaan itsestään kaikki joka ilta. Mutta joskus, jos on 28 iltaa tehnyt peräkkäin, niin se voi olla, että se 28 iltaa on jo huono. Että ei enää niin kuin pysty siihen, vaikka haluaisi olla aina hyvä. Kauas on toisistaan kulkeneet, kauas on johtanut tie. Porteistaan rakkaimman sulkeneet, mukanaan kaipuuta vie. Ympyrää tiensä vain kulkee, erilleen yhteen ei vie. Ympyrä ympyrän sulkee, päättyykö milloinkaan tie. Voiko milloinkaan kumpikaan toista rakastaa? Jääkö kiertämään tietään muistoineen? Eikö milloinkaan kumpikaan ketään löytää saa? Yksin jäätyvän luodut toisilleen. Muistot on esteenä tunteille, yksin he kulkemaan jää. Kulkevat luotuina toisilleen, kuitenkin niin erillään. Ympyrää tiensä vain kulkee, erilleen yhteen ei vie. Ympyrä ympyrän sulkee, päättyykö milloinkaan tie. Voiko milloinkaan kumpikaan toista rakastaa? Jääkö kiertämään tietään muistoineen? Eikö milloinkaan kumpikaan ketään löytää saa? Yksin jäätyvän luodut toisilleen. Kahlittu kaipuuseen, tietä ei vapauteen näe. Kaipuu on kahlittu sydämeen, sinne se vangiksi jää. Ympyrää tiensä vain kulkee, erilleen yhteen ei vie. Ympyrä ympyrän sulkee, päättyykö milloinkaan tie. Voiko milloinkaan kumpikaan toista rakastaa? Jääkö kiertämään tietään muistoineen?
eikö milloinkaan kumpikaan ketään löytää saa. Yksin jäätyvän luodut toisilleen. Voiko milloinkaan kumpikaan toista rakastaa? Jääkö kiertämään tietään muistoineen? Eikö milloinkaan? Kevään päästä saapui mies totumma pintainen, sulava ja livenä ja karva rintainen. Hän tuskin pääsi suun koskelle, kun ryhtyi toimimaan, ja kauhukseni sattui juuri sinut poimimaan. Ojana, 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 ojana. Sitten tuli souvari sillä tavalla, että vuonna 1986, oliko se huhtikuuta muistaakseni, niin Lasse soitti, että tulenko, olisiko valmis tulemaan bändiin soittamaan. Ja että no mikä siinä, mutta mulla just kesäkuussa oli nää Kultaisen harmonikan loppukilpailu Ikaalisissa. Mä sanoin, että täytyy niinku valmentautua siihen, että en uskalla nyt heti lähteä vielä väliin, että katsotaan sitten kilpailujen jälkeen, että sitten voi ajatella asiaa. Ja niin sitten souvariurakka alkoi silloin 86 marraskuussa. Se oli mukava aloittaa Kultaisen harmonikan voiton jälkeen. No mikä ettei, kyllähän se ihan, totta kai. Tässä oli enimmäkseen sellaista ravintolakeikkaa siinä alussa, että se oli vähän niinku uutta meikäläisiä, että oli vain sellaista keikkaa, niinku klavakeikkaa tehdä noin poispäin. Ja pelkällä hanurilla. Että sitten oli niinku täytyy alkaa näitä keyboard siinä opettelemaan. Tunnetko jo rakkauden, sen onnen hiljaisen? Täällä sulla on värikylät sitten. Oho, se meni poikki. Sipuri se itkeä tiritti, peruna se tiriä lohdutti. Kaalikin suuttui ja punaiseksi muuttui ja punajuuri punaitti vieressä. Retisi ja kukka kaikki katti, salatti vain yksin häntä murjotti. No katso, Heinihän se on siellä, terve. Siitä hyppää, no. Terve Heini. Terve. No, mitä sulle kuuluu? Tuupa tänne. Hyvä. No. Hyvä, se on hieno kuva. Katsotaan, me ollaan... Tuohan on tietenkin ollut haave aina tuo, niin kuin, että saatais kultalevy. Ja syksy kultalevy saatais joskus, mitä ollaan paljon äänitteitä tehty. Niin, ja niitä on nyt sitten 5 kasassa. Niin se sitäkään ei sillä niin kuin, voi enää niin kuin, haaveilla siitä. Tietenkin se on tuo haave, että tämä säilys kuitenkin sillä, että niin kuin tähän asti, että porukkahenki säilyy hyvänä. Ja että jaksetaan kuitenkin tehdä tätä hommaa nyt vielä. 20 vuotta ehkä. Sitähän se aika näyttää. Rami, sinähän voisit laulaa saamen kielellä jonkun. No kyllä kai sitä jotakin. Kukaan ei. Niin mehän tottu supisuomalainen laulu, vaikka joku jätkähumppa. No eikö se jätkähumppa teidän ookin? No kyllä. No, on sitä joskus. No niin. Alamme sitä laulaa joskus. No niin. No kokkele. Suurat mieset, surtsumeisuut, äkstot, poukat, muorit, puorat, moton, sahker, pol. Oma stopen, piustot, veivalet, kuus, metsät, hän. Se on liian kooskas, must looskua. Oi, oi! Tänä omuissa liit läht. Oi, oi! Tolle muista mrähkies puu. Oi, oi! Sumstöys, vätsen, ontus. Ai, ai! Tot liekkas, mielten koht. Ottakaa vaan vuodelle, kävälisoittu! Me haluamme teille tarjota tässä loimulohta, loimutettua siikkaa, lämminsavuporoa ja korvasinimuhennosta ja puikulaperunoita ja kahvia. Ja en tiedä, mitä tuota kokilta löytyykään kaikkea muuta. Miten se tehdään? Lihaa ja kalaa. Niin, mistä ne pitää Voisi olla pikkusen hyvin. No hyvä, teillä. Tuleeko kelosta vai? Kiitoksia. On herkullinen.
Alla auringon paikka muuan on, paikka jota on hoitaa en saata. Suojaan tunturin laakson varjoihin jää pieni pala laajaa Lapin maata. Sinne matkan teen yksinäisyyteen. Silloin kun taas aika vaati niin, talven pakkasin, kesän lämpimin ja syksyn ruskan väripalettiin. Alla auringon paikka muuan on, sen muisto iskee sieluun voimakkaana. Suojaan tunturin laakson varjoihin ja suunnan sinne näyttää äiti sana. Päivä lämmittää sulaa lammenia. Jota unhoittaa en saata. Suojaan tunturin laakson varjoihin jää pieni pala laajaa Lapin maata. Sinne matkan teen yksinäisyyteen. Silloin kun taas aika vaati niin, kesän lämpimin ja syksyn ruskan väripalettiin. Tämä solisti oli pistänyt laput eteen siihen ja sanonut, että tämä kappale tästä näin, ja se oli ollut kappale, joka on niin kuin meidän soittajien kielissä, se on niin kuin trioli se kappale, eli se on semmoinen kolmijakoinen kappale. Ja tämä solisti oli pyytänyt poikia, että soitetaankin tämä nyt biittinen, eli nelijakoisena, ja tietenkin heti, että ahaa, se on jo biittinen. Ja sitten kun se alkaa soittaa biittinen semmoisen trioli, niin siitähän tulee katastrofia. Pojat sitten kertoi siitä, kun he olivat joutuneet siihen tilanteeseen, niin kyllä se on naurettu jälkeen monta kertaa, että kun se on, että siinä
lavalla oli semmoisia paksuja tolppia, tämmöisiä tolppia, niin jokainen yritti piiloutua niiden tolppien takaa siinä sen säistyksen aikana. Se kesti 3 minuuttia ja se tuntui 70 minuutilta, mutta Lasse Parka, kun se on rumpujen takana, niin se voi piiloutua mihinkään. Se soitti koko ajan sitä biittiä ja mikään ei mennyt kohdalleen. Ei sitä vauhilla voi mennä, kun täällä on niin mukaan. Eikö aventta? Mistä vaan päästiin tänään talvenakin uimaan? Parhaaseen paikkaan. Pitkään keikkaturnen jälkeen on kyllä kiva käydä uimassa. Katsokaa kuinka ihanaa se on. Oi. Tuleppa pois sieltä. No, Ai, tuli mukaan. Äkki. Varpaasi oi jätkä raju. Menkö sitten vaikka taju. Avannosta aina nousee uudestaan. Karpaasi. En panettelenkä pilkkaa meidän Hanusta Jukka Lampelamme. Meillä oli kaikilla hirmuinen vatsatauti ja olimme kerran jossakin Porin lähellä keikalla. Ja se oli se vatsan kanssa aikalaisia ongelmia. Ja se ensimmäinen setti kesti 3 varttia ja miettii, mitenköhän tuo selviää. Ja naaman väri vaihtui monen otteeseen ja hanurin piti soida, niin viimeistä biisiä sitten oli pakko. Panna haitari telineeseen ja pssst! Lakki nyt täällä aina päähän, kun lähtee, kun ettei pailuta itseänsä, kato se. Lakki on tärkeä. Äkkiä pois, että miekin mahu. Seuraava mie. Yläkertani jäätyy. Napurikko. Ja tämä se on kyllä mukava. No niin, että pyyhe kastuu. Tartsan. No niin. Tässä on Asokin varren mainetta pitää yllä. Ei vai. Eikös mennä tanssimaan, tääkin tanssi pois. Seinustalle harmissaan turhaa jäädä ois. Nyt tahdon antaa sulle vuorostain mä sen, minkä mulle aiheutit kanssain tanssien. Tähän on kuin Havaijilla puuttu ainoastaan lei. Havaijilla leikään puuttuisei. Ollaan vaan, kuin ei oltaiskaan. Aamuun asti tanssisin malliin Havaijin. Eksotiikkaa Suomeenkin hieman kaivataan. Siksi malliin Havaijin rohkeasti vaan. Vaikka saari puuttuukin, haitanneeko tuo? Hiekkarannaks muuttuu nyt sammalikot nuo. Tähän on kuin Havaijilla puuttuu ainoastaan lei. Havaijilla leikään puuttuisei. Ollaan vaan, kuin ei oltaiskaan. Aamuun asti tanssisin malliin Havaijin. Tähän on kuin Havaijilla puuttuu ainoastaan lei. Havaijilla leikään puuttuisei. Ollaan vaan, kuin ei oltaiskaan. Aamuun asti tanssisin malliin Havaijin. Tämä
taisi olla vuonna 85 itse asiassa olikin. Ja 40. Poika Lassen kanssa päätettiin, että voitko tulla souvareksi, ja niinpä taisin läksi. Ja siitä saakka sitä on pyöritty about noin 13 vuotta tähän mennessä. Toivottavasti vielä 13, paljon enemmän vielä eteenkin päin. Se lähti Kemistä ja oikein myönteisten ja mukavien asioiden kautta hirmuinen meininki. Kolmesta nuoret miehet yritimme saada tanssikansaa hulluksi, ja itse asiassa saimmekin siinä vaiheessa, että keikka oli ja hymyä piisasi, että se on aivan hyvä meininki oli. Usko Kemppi vain aikanaan sanoi, että kaksi suosituinta laulunaihetta on Suomessa Karjala ja Lappin. Että se on jotenkin meille niin luonnostaan on tullut sitten se lappilainen musiikki. Ja tulee paljon materiaalia, että eri säveltäjä sanottiin, että liittyy Lappiin aika tavalla. Ole hyvä. Kiitos. Tämä on kuule erinomainen. No, haaveen, että oltaisiin vielä semmoinen parikymmentä vuotta kimpassa tehtäisiin semmoinen bändi, että Souvaa. Omat poikamme kävisi meitä roudaamassa, jopa soittamassa heidän puolestamme. Ja harmaa, itse asiassa nytkin harmaapäisinä miehinä, nauttisimme siitä, että ollaan saatu jotakin aikaa. Ja sitten tämä musiikillinen into jopa omien junioreihin iskustettua jollakin tapaa. Oi tuo pohjoisen kaunis kultamaa, se mun mieleni voittaa valloittaa. Olkoon kuuma taikka halla yö, sille syömmein aina lyö. Lapin taikaa aito elämää, ne mun mieleen aina soimaa. Kultamaa tuo Lapin mielen saa, siellä elämä on vapaampaa. Lapin kairaa lähden mä kulkemaan, ja sen maisemat eessäin nähdä saan. Ilon tunteen suuren mielen tuo, aina muistan hetket nuo. En voi koskaan niitä unhoittaa, minut lumonnut on Kultamaa. Kultamaa tuo Lapin mieleen jää, sinne tunnen aina ikävää. Siellä on vielä luonto puhtahin, ikikairat kutsuu kulkijaa, missä mieli rauhan saa. Häipy multa murheet maailman, tunturiin kun kauas vaellan. Kultamaa tuo Lapin mieleen jää, siellä elän täyttä elämää. Hyvä. Ai sä tuut siitä yli, no niin.
niin. Upsista. Kiitoksia. Kyllä varmaan mun lapset ainakin on se huomannut, että isi tuota, joskus vähän liiankin helposti antaa periksi asioissa, mutta että se on taas ihan kivasti antaakin periksi. Osittain hyvittää niitä päiviä paljon, kun ei ole kotona eikä pysty olemaan. Että varsinkin tällaiset juhlapäivät, juhannukset, mitä ei missään nimessä voi olla kotona tässä vaiheessa. Ja uusi vuosi on toinen aika, mikä on meidän tärkeimmät työpäivät vuodessa. Saa nähdä, miten... Joutuuko syömään taas poroa? En tiedä. Tuota... Potkiiko yhtä? Kaloilla on ollut lämmin, eikä niillä ole janoa ainakaan, kun vettä riittää. Sormet kuitenkaan eihän paljon... Siinä on sitä Lapin koiraa vähän mukana. Mutta on sitä kala uinut ohi. Aika on vain niin kortilla. Olisi kiva joskus kyllä lähteä tuonne... Kun on ollut yötä tuolla kämpillä ja... Mettästää useampi päivä niinkö... Mutta tuota, jos me 10 vuoden päästä, kun päässään eläkkeelle, niin... No sitten on aikaa kyllä. Sitten on tuonne. Mie meinaan kyllä asua mettässä sitten. Me on laavulla kuule makkaan tuota päivä yöt. Ja... No me meinaan kultavaltauksella olla aina, kun alkaa kuule, kun tulee tuota kevät ja kesä, niin ei muuta kuin palsien ojalle kuule. Kyllähän sitä sielläkin mukava käydä varmasti. Sillä, yksi. Se, että kun löytääkö kultaa, se on eri asia, mutta... tuota, niin... Jatkossa mitä on haaveillut, että kun tuossa täytän 50, niin lähdetään kunnolla mettästään, niin menemään sinne Alaskalle. Niin sanotte. Kunnon karhunpyyntiä lohestukseen. Kuningaslohia tai kaiken näköistä. Kahvisteluksi tämä tässä meni, mutta tämähän se parasta onkin tässä. Vähän näki se yhden siivelle nousta. Sekin jotain. Kyllä tämän päivän keikka elämässä niin sponsorit ovat hyvin, hyvin tärkeä asia esimerkiksi tuollaisen ison kaluston ylläpitämisessä ja kaikenlaisissa muissakin asioissa. Kyllä sponsorit on tärkeitä. Pakkas aamu oli joella, vesihuhtoi kasvojain. Suru sieluni ovella, yöllä lähti rakkain vain. Jäälle jäivät jäiset ajatukset, ja lumi laski peittoaan. Kuljin huomat niin utuiset, luontolasta kuulemaan. Siellä näin lumiperhosen, kauniin niin valkoisen. Se luoksein lensi ja hymyili, niin kuin mun rakkain päin. Lähdin mukaan lumiperhosen, kauniin niin valkoisen. Se kanssain tanssi ja hyväili, niin kuin mun rakkain vain. Iltarusko saapui joelle, tuuli poltti kasvojain.
tuska sieluni ovella, kuoli luona rakkaimpain. Jäälle jäivät jäiset ajatukset, ja lumi laski peittoaan. Kuljin uomat niin utuiset, Puontolasta kuulemaan. Siellä näin lumiperhosen, kauniin niin valkoisen. Se luokseen lensi ja hymyili, niin kuin mun rakkain vain. Lähdin mukaan lumiperhosen, kauniin niin valkoisen. Se kanssain tanssi ja hyväili, niin kuin mun rakkain vain. Niin kuin mun rakkain vain. Niin kuin mun rakkain. No näähän on semmosia harvinaisia herkkuhetkiä, kun ajatellaan, että kesäyö palossa, ei ole vielä sääskiä. Ja vähän väsyneenä, mutta tää on oma eksotiikkaa, varsinkin tää Lapin. Tässä on sitä Lapin taikaa. Kyllä se ainakin rauhoittaa. Tosi semmonen mahtava ja semmoinen olo niinku kalaveessä. Se on itse asiassa täynnä elämää. Että se on herävä, oikeastaan tässä vaiheessa voisi puhua, että herävästä luonnosta. Ei ole vielä kesää tullutkaan tänne. Niin, vaikka vihreitä on, mutta kesä on vasta tulossa. Juhannus on tulossa muutaman päivän päästä ja sen jälkeen tulee kesä. Jos tulee. Mutta hyvä näin. Tästä se lapimiehet ammentaa sen voiman, kun kesä on lyhyt ja talvi on pitkä. Että se tulee se. Nyt on mitäs kello on 3 yöllä ja näin kirjasto on täällä. Joo, sitä ei nuo Välimeren ihmiset ymmärrä mitään tämmöisen valon päälle. Ihmettelemä korkein. Niin, joo. Nyt täytyy ladata kaikki voimavarat tulevaa syksyä ja talvea varten näin kesän aikana ja saada sitä tavallaan semmoista lämpöä sieluun ja että jaksaa sitten pitkän talven, eikä se talvikaan niin synkkälle, kun sitä on täällä asunut ikänsä ja syntynyt täällä, niin ei sitä kaamostakaan koe sillä niin kovana, niin kuin se monesta etelän turistista tuntuu, kun tulee tänne, että tämähän onkin tällaista, mutta kyllä siihen tottuu. Mutta joka vuoden aika on niillä omat hyvät puolensa. Mutta kesähän on tietysti kaikista kaunein ja mukavin tämmöinen valoisa. Ja niitä on kiva esittää noita Lapin aiheisia lauluja. Ei ole mitään niitä vasta. Vaikka joku sanoo tuolla etelässä, että kun teillä on niin paljon niitä Lapin lauluja. Että ei se mitään, ihmiset niitä pyytää sitten siellä Etelä-Suomessakin, että kyllä niitä on soitettu. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho ohra vaivais koivutkin. Tuon usein tuntenut on raskahasti. Kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta? Ja suuri surkastua alhaiseen. Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kantelee? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu? Kuin heinää miestä toiveen tosiaan. Mies aatteen tunteen, miestä kaikki maatuu. Tai kesken toimiansa katkeaa.
Muualla tulta säihkyy harmaa hapse. Vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meil ukkoina jo syntyy sylin lapset. Ja nuori mies on hautaan valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen on vanhuuden. Miksi seuraa käskyä en veren vietin? Vaan kansain kohtaloita huokailen. Vastaus vain yksi, Lapin suvi, sitatellessa mieli apeutuu. On lyhyt Lapin linnun lauluhuvi, ja kukkain kukoistus ja riemu muu. Mut pitkä vain on talven valtahetken. Täällä aatteet levähtää kuin lennostaan, kun taas ne alkaa aurinkoisen retken. Ja jättävät jo jäisen Lapinmaan. Oi valkolinnut, vieraat Lapin kesän, te suuret aatteet, teitä tervehdään. Oi tänne jääkää, tänne teidän pesän. Jos muutattekin maihin etelän. Oi oppi ottakaatte joutsenista. Ne lähtee syksyin, palaa keväisin. On meidän rannoillamme rauhallista. Ja turvaissa on rinne tunturin. Havisten halki ilman lentäkäätte. Tekoja luokaa, maita valaiskaa. Mut talven poistuneen kun täältä näette. Varukoilen, mä pyydän, palatkaa.